Kilpailu on moottorikelkka enduro, ihan perus enduro pohjalta rakennettu koko perheen kelkkatapahtuma. Kilpailu, jossa ajetaan stadion tyylinen erikoiskoe, missä haetaan niin kuin tekniikkaa, ja sitten vaikea maastoerikoiskoe, jossa sitten on erikoismiehet luotettavuusvajolle. Tämä stadion erikoiskoe on 4,3 kilometriä ja tuo maastoerikoiskokeen mitta on 55,1 kilometriä. Kummassakin näissä erikoiskokeissa ajetaan aikaa, eli saadaan stadion crossista, stadion EK:lta aika ja maastoerikoiskokeelta aika. Nämä lasketaan yhteen ja 10 parasta lähtee finaaliin, joka lähdetään Kundersen menetelmällä, eli ensimmäinen lähtee 0-0 ajalla ja toinen lähtee perään, mitä perässä on, ja näin 10 kaikki saadaan rinteeseen ja radalle, ja joka ensimmäisenä on ruutilipulla, niin on kilpailu voittaja. Kelkkailijoille tarjottiin ainutlaatuinen mahdollisuus tutustua isosyötteen vaativalle maastolenkille jo varsinaista kilpailua edeltävänä päivänä. Nuotitus tapahtui johdetusti ja valitsevia nopeusrajoituksia noudattaen. Maastopikataipaleen pituus oli lähes 60 kilometriä. Osuuden vaativuus tiedettiin jo ennakkoon. Noin puolet erikoiskokeista oli erittäin kapeaa ja vaikeakulkuista ränniä. Enduro-tapahtuman katsastus sekä ohjaajakokoukset järjestettiin heti nuotituslenkin jälkeen. Oulun läänissä ehkä historian merkittävin kelkkailutapahtuma, joka toivomme on kaikki Isosyötekelkkatapahtuma herätti suurta mielenkiintoa jo ennen varsinaista kisaviikon loppua. Idea syntyi noin vuosi sitten, kun mä sain lukuisia soittoja ja kyselyjä siitä, että voiko syötteellä kelkkailla ja missä siellä voi kelkkailla, jos voi kelkkailla. Ja me päätettiin silloin, että paras tapa tehdä tämä asia tunnetuksi ja selväksi kaikille on järjestää jonkun muotoinen kilpailu. Ja alkuvaiheessa tietenkin meillä ei ollut tavoite järjestää tämmöistä kansallista kilpailua, ollaan aivan tämmöinen pienimuotoinen, mutta me saimme sitten siihen asiantuntevan organisaation avuksi, ja heidän kannustuksen voimalla me sitten päätimme järjestää tämmöisen valtakunnallisen tapahtumaan. Siinähän on tämmöistä niin kuin enduron elementtiä ja sitten myöskin tämmöistä snowcross-tyyppistä juttua luvassa, että ehkä senkin takia se kiinnostaa mua tämä kisa, että snowcrossissa haetaan tämmöisellä noin kilometrin mittaisella radalla eri mittaisia eriä ihan kesäiseen motocross-tyyliin, että ukot ajaa yhtä aikaa siinä ja yhtä aikaa lähetään ja se, joka tulee ekana maali, on voittaja. Ja endurossa taas ajetaan sitten tämmöistä pitempää reittiä, josta otetaan sitten kellolla aika ja sitten katsotaan kellon perusteella, että kuka oli paras. Isosyöten reissu räjähti käyntiin stadion osuudella. 4 kilometrin pituinen rata oli rakennettu laskettelurinteen yhteyteen. Alkukarsinnassa rata kierrettiin 3 kertaan, joten pituutta stadion osuudelle kertyi 12 kilometriä. Pasi Luotola aloittaa rinne EK:lla vahvasti. Luotola kaasuttelee nestejäähdytettyjen sarjassa ja on avausosuudella peräti 5:nneksi nopein. Nesteluokassa on mukana yli 70 kuljettajaa. Kilpailun startti tapahtuu pari lähtönä siten, että kuljettajat lähtevät reitille minuutin välein. Petri Loininen on yksi kilpailun ennakkosuosikkeja. 35-vuotias endurotaituri on urallaan voittanut muun muassa arvostetun Giant-kilpailun. Uimaharjulainen aloittaakin stadion osuuden vahvasti ja nakuttaa tasaisia kierrosaikoja. Polariskuljettaja onnistuu avaus-EK:lla täydellisesti ja kirjaa jo alkuvaiheessa rinnellenkin pohjaajan. Niko Korsumäki ja Jori Rinkinen muodostavat etukäteen mielenkiintoisen taisteluparin. Nämä molemmat kuljettajat tunnetaan endurokelkkailun erikoismiehinä. 22-vuotias Korsumäki aloittaa todella räväkästi ja jättää Rinkistä pikataipaleen jokaisessa mutkassa. Korsumäki ajaa 12 kilometrin pituisen lenkin ilman virheitä ja lopputuloksista ähtärilainen paistattelee kakkospaikalla. Eroa Roiniseen jää ainoastaan 3 sekuntia. Kuusamalainen Teemu Pätsi on todellista kelkkasukua.
16-vuotias pikkuveli Tapio menestyy mainiosti ilmakoneen luokassa ja saman tekee isoveli Teemu nestesarjassa. Polariskuljettaja on stadion osuuden neljänneksi nopein. Eroa kärkeen syntyy 34 sekuntia. Janne Tapio on yksi Euroopan kovimpia crossikuljettajia. Isosyötteellä tämä kelkkaan supertähti nähdään hieman vierassa lajissa, sillä normaalisti Tapio ei aja endurokilpailussa. 27-vuotiaan Tapion ansioluettelo on hurjaa luettavaa. Plakkarissa on 4 Euroopan mestaruutta, 3 Pohjoismaiden mestaruutta ja peräti 15 SM-titteliä. Lisäksi tämä sympaattinen rovanimeläinen on voittanut Levin kelkkakunkku-tittelin jo 3 kertaa putkeen. Markus Huttunen avaa myös vahvasti. Polariskuljettaja kaasuttelee tasaisia kierrosaikoja. Huttusen loppuaika oikeuttaa 10 parhaan listalle. Mika Korsumäki on veljessarjan vanhempi Vesa. Korsumäki on kilpailut moottorikelkalla jo 13 vuotta ja se näkyy miehen otteessa. Mika Korsumäki on stadion pätkän 6. nopein. Eroa Roiniseen kertyy 52 sekuntia. Jaakko Kurikka on kilpailun yllättäjä. Hailuotolainen on mukana vasta ensimmäistä kertaa Endurostartissa, mutta se ei tunnu menoa haittaa. Kurikka kaasuttelee avauspätkällä sijalle 12. Stadion osuuden kärkinimet ovat tuttuja kuljettajia. Petri Roininen, Niko Korsumäki sekä Janne Tapio kolmantena. Lyhyen huoltotauon jälkeen kuljettajat valmistautuvat pitkälle maasto-osuudelle. Kyllä, tämä näyttää ihan hyvältä. Että ei tullut ainakaan ajovirheitä sen kummemmin tuossa rinteessä. Kyllä kisa näyttää toistaiseksi ihan hyvältä. Että katsotaan nyt sitten, kun tämä enduro alkaa, että mitä sitten tapahtuu. Ajoin nyt kylläkin kohtuudella, mutta olisi tietysti oli semmoista vähän amunisuutta vielä matkassa, että kyllä olisi pitänyt pystyä vähän puristaa enemmän ja kierroksella ohitettavia oli sen verran, että ne vähän haittaisi matkaa. Kelkat on tankattu ja miehet huolettu päivän maasto-osuudelle. Erikoiskokeen pituus on lähes 60 kilometriä. Kilpailijat starttasivat reille nyt yksinään ja minuutin lähtöväleillä. Varsinainen taistelu käytäisiin kelloa vastaan metsässä. Eihän tässä mitään, lähdetään tuonne maasto-erikoiskokeelle ja siellä sitten nähdään taas, että saapiko enemmän aikaa kurottua tuossa toisiin. Ainahan siellä pitää vaan yrittää täyttä mennä. Missä paikassa tämä kilpailun ratkaisu nähdään? No se on varmasti tuon maasto-erikoiskokeen puolen välin jälkeen, että siellä rupeaa sitten niinku hyytymään, kuka hyytyy ja kuka jaksaa ajaa loppuun asti, niin se on korkealla. Stadion osuuden voittaja Petri Roininen säntää metsälenkille ensimmäisenä kärkimiehenä. Yllätysnimi Jaakko Kurikka starttaa myös ryhmän alkuvaiheessa. Ari Kasanen ei ollut alkukilpailun kärkiviisikossa, mutta nyt Arctic Cat laulaa. Korvatunturia edustava Kasanen viihtyy maastolenkiin. Joni Rinkiselle kilpailu on vaikea. Vaikeuksia riittää myös maastossa ja matka jää kesken. Niko Korsumäki on nälkäinen haastaja.
Ähtäriläinen haluaa ratkaista kilpailun rajulla alkuvauhdilla. Teemu Pätsi jatkaa vahvoja esityksiä. Kuusamolaiset väliajat lupaavat paikkaa kärkkikolmikkoon. Samuli Junttila on yksi uusi kärkinimi metsäosuudelle. Vuokattilainen on maastossa viidenneksi nopein. Jaakko Kurikka valmistelee suuryllätystä. Etukäteen hailuotolaista ei laskettu ennakkosuosikkeihin, mutta kilpailupäivän myöntä asenteet muuttuivat. Maastolenkillä Kurikka on koko joukon nopein kuljettaja. Eroa kakkoseen kertyy peräti minuutin ja 32 sekunnin verran. Janne Tapion ajotyyli on jouhe. Matka taittuu vauhdilla, mutta tällä kertaa kello on rovaniemeläiselle armoton. Euroopan paras crossikuljettaja on metsässä kuudenneksi nopein. Eroa kärkeen kertyy lähes 4 minuuttia. Stadionpätkän voittaja Petri Roininen saapuu maastosta maaliin. Sijoitus on 4. Jaakko Kurikka on minuutin ja 36 sekuntia nopeampi. Niko Korsumäki on maastossa epäonninen. Lynkkuljettaja joutuu odottamaan edessä kaatuneen kilpailijan takana yli 1.5 minuuttia. Maastokkeen kärkikolmikko on yllätyksen. Jaakko Kurikka ykkönen, Niko Korsumäki perässä minuutin ja 32 sekuntia. Kolmantena Kuusamon Teemu Pätsi. No, teknisesti tämä on suurin piirtein aivan vakiolaite. Eli kaupasta, mikä ostetaan vakio 500, niin sillä ajetaan tätä enduro-kilpailua. Minkä verran tähän voi tehdä muutoksia sitten tuosta ihan kaupan kelkasta? No, säännöt sallii, että runkoa saa vahvistaa ja iskunvaimentajat saa vaihtaa ja tämmöisiä jotain kytkimen säätöjä saa tehdä, mutta muuten vakio. Entä sitten ihan tuommoiset kiihdytysarvot ja huippunopeudet, hevosvoimamäärät, missä liikutaan tämmöisen Polarixin kanssa? No, kiihdytysarvot voisi olla joku 4 sekuntia, olisiko 100 sen, ja huippunopeus on joku 100 mailia, eli 160, hyvällä palanteella tietysti. Siinä on 100 hevosvoimaa, 100-109 on tainnut, ihan riippuen yksilöstä. Kuinka kauan kestää tavallaan vakiokelkan rakentaminen tämmöisen kilpailukäyttöön? No, jos kelkan tuntee entuudesta, eli edellisestä vuodelta, niin jos 2 miestä tekee töitä, niin semmoinen 2 päivää. Kilpailureitillä ei ole silloin stop-merkkejä siinä tien ylityksessä. Eli ne lataa tulemaan sen tien yli sen, mitä vehkeestä lähtee. Ja jos me joudutaan hälytysauto sieltä päästä, montako partiota nyt viikonlopun aikana on paikalla? 3 poliisin moottorikelkkapartiota, 1 metsähallituksen erävalvojista koostuva kelkkapartio ja 3 autopartiota. Millä tavalla kilpailu on tähän saakka teidän näkövinkkelistä katsoen kulkenut? Erittäin hyvin, ei ongelmia. Iso syötä kelkkakilpailun yhteydessä käytiin myös ilmakoneiden kapin. Luokkaa hallitsi ylivoimaisesti kuusamolainen Tapio Pätsi. 16-vuotias enduro-kuljettaja starttasi finaalilähtöön 32 sekunnin etumatkalla. Kilpailussa ratkaisut nähtiin lopullisesti hiihtorinteen stadion osuudella. Kärkikuljettajat lähtivät 2 kierroksen pituiselle lenkille Kunderseen menetelmällä.
Tapio Pätsin jälkeen kakkosena ajaa Petri Rautionaho. Rovaniemeläinen yrittää tavoittaa Pätsiä, mutta etumatka on liian raju. Rautionaho sijoittuu lopputuloksessa kakkoseksi. Kolmas on Jukka Kuritka. Hailuotolainen polariskuljettaja tekee tasaisen suorituksen ja kuittaa kilpailun pronssitilaan. Ilmakoneiden ykkönen on Tapio Pätsi. Nuori mies tekee hienon suorituksen ja kuittaa luokkavoiton vahvan esityksen jälkeen. No kyllä kisa oli sille, että mahdoton oli kiviä sille, mutta että oli nopea kelekka, niin sillä voitetaan. Tuohon finaalin lähtöön pääsit starttaamaan aikamoisella kaulalla, että ilmeisesti siinä ei ollut mitään edes hädänpäivää. Joo, no kyllä mä ensin siinä luulin, että 32 sekuntia, että ne saattaa saada kiinni, että kyllä mä täysillä lähin, mutta sitten mä hoksin, että ei siinä ole mahdollisuuksia, ajelin rauhallisesti maalista. Jaakko Kurikka säntää ensimmäisenä nestekoneiden finaalilenkillä. Startti tapahtuu jälleen Kundersen menetelmällä. Etukäteen polariskuljettajan etumatka on yli puoli minuuttia, joten ilman haavereita voittajan suosikkeja on tasan yksi. Kakkonen ja kolmenen, eli Niko Korsumäki ja Petri Roininen, jahtaavat Kurikkaa. Korsumäki lähtee rivakammin taka-ajoon ja Roininen jää jokaisessa mutkassa. Ähtäriläinen Korsumäki tietää, että Kurikalla ei ole varaa epäonnistua yhdessäkään mutkassa. Pienikin lipsahdus tasoittaisi tilanteen. Finaalilenkin pituus on 2 kierrosta ja 8 kilometriä. Janne Tapio starttaa rinteeseen kuudentena. Eroa kärkipaikalle on jo yli 3 minuuttia, joten voiton suhteen peli on menetetty. Rossitähti ei kuitenkaan tyydy pelkästään kruisailemaan, vaan tekee varmaa työtä Lynx-kelkan kanssa. Niko Korsumäki on rinteessä nopein kuljettaja ja välimatka Kurikkaan lyhenee koko ajan. Korsumäki lähtee viimeiselle kierrokselle kakkosena. Ero Kurikkaan on kutistunut jo alle 15 sekuntia. Petri Roininen ei enää turhaa revittele, vaan varmistelee arvokasta kolmas paikkaa. Takaajat Korsumäki ja Roininen jahtavat Kurikkaa hiki hatussa, mutta polariskuljettajan etumatka pitää. Hailuotolaisen karkumatka on jo sen verran suuri, että Kurikalla on jopa varaa taktikoida ja katsella taaksepäin. Jaakko Kurikka pitää hermonsa kurissa ja kaasuttelee voittajana maaliin. Hailuotolainen on ensimmäisen isosyötekelkkakilpailun vakuuttava voittaja. Niko Korsumäki yrittää loppuun saakka, mutta matka loppuu kesken. Voittaja ja Kurikka hopeaa Niko Korsumäki ja kolmantena Petri Roininen. No, se oli ehkä tuo enduro-pätkä, että se oli niin isoa pattia, että se ehkä krossimiehelle sopi paremmin se enduro-pätkä. Että se oli aika hiastava paikotelle. Ja... Entä sitten itse varsinainen finaali, pääsit siihen starttaamaan aika hyvän etumatkan turvi? Joo, että siinä ei ollut, no ensimmäisen kerran ei ollut vähän lujempaa, mutta toisessa oli jo vähän valmistelemista, että tuo oli kumminkin niin kaukana kotosmäki takana, että
pysty löysäilemään pikkusen? No kyllä päivästä kokonaisuudessa jäi ihan hyvä fiilis, että Ennurossa oli vähän ongelmia, että yksi kaatui eteen ja väittäisi, että siinä meni voitto, mutta tämä on tämä moottoriurheilu tämmöistä välillä. Nähdäänkö Niko Korsunmäki täällä myös vuoden päästä? Kyllä, ehdottomasti nähdään, että tämä on hyvä tapahtuma ja tästä kun ensimmäinen kisa on, niin tietysti järjestäjäkin oppii ja muokkaa paremmin ja pieniä vikoja saa pois, niin tosi mahtava kisa. Isosyötteen kelkkatapahtuma huipentui illalla näyttävään hyppykilpailuun. Täytyy sanoa, että olen erittäin iloinen tästä tapahtumasta, koska osanottaja määrä kilpailu ylitti meidän tavoitteet. Katsojamäärät myöskin ylittivät reilusti sen tavoitteen, mitä me oltiin asetettu. Ja tietenkin se vielä, että yleisö tuntui nauttivan täällä olosta. Jos ajatellaan, että kilpailu alkoi kello 10 aamulla ja päättyi illalla vähän ennen 7, niin meillä oli sankat joukot koko ajan täällä paikalla. Ja tämä antaa kyllä rohkaisevasti pontta siihen, että ensi talvena järjestetään vielä mittavampi ja näyttävämpi kilpailu. Paljon tuli positiivista palautetta, mutta onko jotain semmoisia yksittäisiä asioita, mitä täytyy kehittää ja parantaa? No se, mistä tuli kehittäviä palautteita, niin oli nimenomaan tämä maastoenduro, jossa me joudumme tekemään Metsähallituksen ja kunnan kanssa varmasti aika paljon töitä, että me saadaan tuo reitistö leveämmäksi, eli saadaan lisää ohituspaikkoja. Ja luonnollisesti myöskin, että jos lumitilanne on huonompi, mitä se nyt on, niin pohjistustöitä joudutaan tekemään aika paljon. Kelkkavalmistajille ja maahantuojille me asetamme lisää paineita siihen, että me järjestettäisiin myöskin tässä tapahtumayhteydessä ehkä nykyistä vielä laajempi kelkkojen esittely. Ja koeajo tuntuu olevan semmoinen, joka kiinnostaa suurta yleisöä, eli uusien kelkkamallien testaaminen tuolla maastossa suljetulla alueella, se on hyvin tärkeää. Ja yhtenä pienenä sivujuontena on tietenkin tämmöinen perhekelkkailu, eli lasten ja nuorison pienemmät kelkat, ne tuntuu olevan hyvin kysyttyjä. Eli me tulemme kyllä järjestämään vuoden kuluttua tapahtuma, jossa on myöskin nuorisokelkkailua ja tapahtumia.